Siis tosi hurjaa, että nyt ollaan tässä. Kamera käy ja tulee räjähteitä, tulee kaikkea sitä, mitä oikeassa sotaelokuvassa pitääkin olla. Että kohta jysähtää. Mun mielestä just oikeanlaista realismia, mutta kuitenkin vähän korotettua realismia ton osuman ja muun suhteen. Mut puukotetaan. Tässä on mun puukottaja. Moletin alta. Yksi sotilas sattuu saamaan osuman niin vartaloon ja räjähtää. Ja... Aika hyvä. Aika hyvä. Niin, 2 vatsalaa. Mulle pistetään paukut, mutta ammutaan tässä aivan kohta. Pau! Se oli nyt sit siinä, joo. Joku tommonen voisi olla, joo. Joo. Hyvä, pistää ne vähän. Osumaan. Joo. Tuntuu, että tästä tulee laadukas leffa. Ota käsiä vähän pois tieltä. Kaatuu. Kiitos. Se toimi lopuksi ihan kivasti.